Kun laiva siirtää kurssia asteen verran merellä, niin päämääräksi tuleekin Miamin sijaan New York. Muutokset ei tapahdu niin, että me ajatellaan niitä muutoksia, vaan niin, että me tehdään niitä. Ja kun me aletaan pienin askelin toimia niin, että me hoivataan itseemme, me luodaan perustaa meidän sisäiselle turvallisuudelle. Ja tämä sisäinen turvallisuuden tunne, se viestii meidän hermostolle, että me voidaan rentoutua, kaikki on hyvin ja me voidaan olla läsnä siinä hetkessä. Ja kun meidän turvallisuuden tunne lisääntyy, niin meidän mieli ja keho alkaa vapauttaa voimavaroja uusille ajatuksille ja uusille toiminnoille. Ja on tärkeää muistaa, että muutos on prosessi, joka vaatii aikaa ja lempeyttä meitä itsemme kohtaan. Pienetkin teot, kuten päivittäiset itsestä huolehtimisen hetket, voi johtaa merkittäviin muutoksiin meidän hyvinvoinnissa. Ihan niin kuin sen laivan kurssin muutos Miamista New Yorkiin. Ja on tärkeää löytää ne tavat, jotka tukee just sinun terveyttä ja hyvinvointia. Joka ikinen pieni askel kohti sitä itsemyötätuntoisempaa otetta itsestä huolehtimiseen on arvokas. Ole lempeä itselle ja anna sille muutokselle aikaa.